Moikka! Mä oon Maiju ja tervetuloa mukaan videolle. Tällä kertaa mä ajattelin jakaa minun omaa innostusta sellaisiin tuotteisiin liittyen, mistä mä luulen, että tekin voitte saada tosi kivoja isänpäivä- ja joululahjavinkkejä. Eli nämä kaikki tuotteet on Joensuun Ekoteekista. Heillä on myös verkkokauppa, ekoteekki.fi. Ja me ollaan tehty jonkun verran yhteistyötä heidän kanssaan ja nyt hiljattain mä kävin ihanissa kolimaisemissa kuvaamassa näitä tuotteita. Voin laittaa siitä pienen koosteen tuohon loppuun myöskin, mutta tuun tässä nyt esittelemään nuo tuotteet. Eli tässä ensimmäisenä on tämmönen lampaanvilla poncho ja Alvero on tää merkki. Ja aivan ihania lämpimiä tuotteita löytyy Alverolta. Ja toki nämä vaaleanpunaiset on ihan omia lemppareita, mutta kaiken kaikkiaan nämä on tosi pehmeitä ja lämpöisiä vaatteita. Mä vähän peruutan, niin näkee paremmin. Eli tämä poncho on tämmönen helppo heittää päälle, ja jos tekee vaikka toimistotöitä tai muuta, niin se voi olla siellä mukana. Kädet on kuitenkin tuossa vapaana, mutta ihanasti lämmittää. Ja mäpäs katon vielä tämän koon, mikä olisiko ollut XS vai S, eli tässä näkee tämän, mihin asti tämä niinku ulottuu. Niin tosi kaunis vaikka silleenkin, että täällä on jotakin lämpimämpää alla. Ja kerron kohta sen koon vielä, mutta siihen liittyen niin itse asiassa siellä kuvauksissakin pidin näin, kun siellä oli kalliota aika kylmä, niin siitä löytyy vielä tämmönen harmaa lampaanvilla neuletakki. Ja tämmönenkin yhdistelmä on ihana, että heittää sen. Nyt meni vähän nurin perin tämä pukeutuminen, mutta saan nää tästä laitettua. Eli tämmönen oli tää harmaa takki. Tässä taisi olla itse asiassa koko jopa L. Tarkistan senkin kohta, mutta vähän tämmönen pidempi, reilumpi takki. Ja pienempiäkin kokoja toki on, mutta itse tykkäsin siitä, että se on vähän tuommoinen pidemmän mallinen. Ja sitten tässä jos on tää poncho päällä, niin tämmönen yhdistelmä on tämä. Ja koruja mulla oli noissa kuvauksissa myöskin muutamia mukana. Niin mun mielestä vaaleanpunaisen kanssa käy ihan tosi ihanasti tämmönen ruusukvartsi sydänkoru, jossa on tommonen pieni helmi myöskin. Tai kimaltava timantti tai mikä lie. Eli tässä on tämmönen saisinko mä jätän varovasti täältä taas pois. No. Hetki pieni. Noin, nyt sain sen auki. Elikkä tämmösen nauhan kanssa on tää koru. Ja tuosta kokeillaan vähän sitä pituutta. En nyt laita sitä kiinni, mutta tommonen on se pituus. Tosi ihanasti erottuu tuosta ja sopii tämän vaaleanpunaisen ponchon kanssa ainakin yhteen. Ja tarkistan vielä tosissaan näiden asujen koot. Tässä ponchossa onkin one size, eli ei ole koko vaihtoehtoja, mutta tosissaan menee hyvin kyllä eri kokoisille. Ja tässä oli koko L. Tosissaan on silleen vähän pidempi ja reilumpi. Sitten on vielä lisää vaaleanpunaista. Ponchon lisäksi löytyy tämmönen jakku. Olikohan se jakku nimellä? S/M on tämän koko. Ja katsotaanpas miten tää istuu päälle. Eli tääkin siis aivan ihana tämmönen just minkä voi vaan helposti heittää päälle. Tää on tämän mallinen, että tästä joutuu vähän asettelemaan noita hihojen kohtia. Ja tuolta, että niskasta menee kivasti, mutta tämmönen. Ja hieno leikkaus tuolla takana myöskin. Eli tuolla tavalla asettuu tuo takaosa. Tästä mulla on kans sitten myös niitä kuvia ihan, missä näkee ehkä paremmin vielä sen kokonaisuuden, että miten tää asettuu. Mutta siis nämä on niin
ihania ja lämpimiä tuotteita. Ja siitä puheen ollen, tää mulla on jalassa. Oliko likainen pohja, varmaan meillä on myös koira täällä, niin ei ihme, jos on koiran karvoja. Mutta siis nämä tossut, siis ei ehkä oo tämän parempaa. Meilläkin on täällä melko talvisi ja syksysi viileä omakotitalo, niin ihan parasta on nämä tohvelit. Ai että. Ja miettikää mikä ihana lahjaidea tälleen syksyn talven aikaan, sinne joulupukin konttiin esimerkiksi, niin aivan ihana. Näkyyköhän näissä se koko? No ainakin sillä ostettaessa niin pystyy sovittelemaan. Olisiko näissä ollut, mulla on 39 jalka, niin 38-39 taisi olla näissä koko. Ja näitä on tosi paljon eri mallisia myös näitä tohveleita. Näytän tästä toisen. Eli sit on myös näitä tämmösiä, mitä mä en sano flip-floppimalleja, mutta tämmösiä mihin voi vaan niinku sujahtaa. Niin myöskin vaikka olisi sukat täällä alla, niin mahtuu hyvin ja ihana vaan heittää jalkaan nämä tohvelit. Nämä on ehkä niinku ihan parasta. No sitten tohveleiden lisäksi löytyy myös aivan ihania lapasia. Eli näitäkin on tosi montaa eri mallia ja väriä. Eli tässä on tämmöistä, en muista mikä näiden nimi oli, mutta tämmöiset perustumput. Ja nämäkin aivan ihanan pehmeät ja lämpöiset. Nämä harmat on tämmöiset tavalliset ja sitten tämmöiset tummaharmaat on myös tämmöisenä versiona, mistä aukeaa tää kärki. Ja tämähän on minusta ihan super. Jotenkin mä tosi paljon talvella, jos vaikka lenkkeilen tai muuta, tarvitsee niinku johonkin pienempään näpräämiseen siellä tai puhelimen kattomiseen tai itse asiassa siellä kolilla myöskin kuvatessa, niin mun piti tehdä kameraan säätöjä. Niin oli tosi kiva, että sain nämä sormet sieltä vapaaksi, mutta tää ei tarvii sitten palelluttaa ihan koko käsiä. Niin nämä on aivan ihana versio kanssa. Ja mietin, meneekö nämä nyt niinku ihan pilkkihanskoista, että pitääkö siinä saada myös tuo peukalo vapaaksi, mutta niin kuitenkin tämmönen, että saa osittain. Ja nääkin oli varmaan aika pientä kokkoa, mä ainakin tykkään itse, että on niinku istuvat hanskat. Siellä oli joku sanontakin, että mikä vilu liika lapasessa tai jotakin, että muistelen niin, että se on hyvä, jos hanskat on enemmän pienet kuin että niissä on liikaa sitä tilaa. Ja sitten tässä on vielä yhdet tämmöiset erilaiset. Eli näissäkin tosi kaunis tommonen harmaa väri. Ja ihanaa lampaan villaa, mistä nämä on tehty. Näissä hassusti tuntuu vähän, että on peukalo tuossa keskellä kämmentä, vaikka ei se nyt oikeasti ihan ole, mutta nämä on vähän eri malliset. Mutta semmoista kuitenkin topakan oloiset, ja mä mietin, että talvella just tuommoisiin ulkolumihommiin ja muihin, niin varsin hyvät hanskat. Näitä löytyy kyllä ihan sikana. Erilaisia ja ihania. No sitten on vielä muutamat kaulakorut. Eli tämmönen ihan harma, mikä sitä oli, Moonstone, eli kuukivi. Ja tää on tosi kaunis tommonen harmaa kivi, jossa on tommonen ympärillä tommonen hopeinen kiemura. Ja tämmönen hopeinen kaulaketju. Tää oli vähän lyhyempi, että se asettuu johonkin tuohon kohtaan suunnilleen. Ja tässä luki myös näitä tämän kiven semmosia parantavia vaikutuksia. Lukee englanniksi teksti, niin en lähde nyt sitä lukemaan, mutta nekin on varmaan siellä sitten luettavissa verkkokaupassa. Ja sitten vielä tämmönen, tää oli ehkä näistä itelle mieluisin. Otapas nyt, mikäs tää oli, Fatiman käsi nimeltänsä. Eli tää on diffuuserikoru, eli täällä sisällä on tommonen pieni, mikäs toi nyt olikaan, tommonen huopapala. Eli tää saa auki näin, ja tuolla on pieni huopapala tuolla sisällä. Ja siihen voi laittaa eteeristä
öljyä, eli se sieltä tuoksuu sitten ihanasti päivän mittaan. Ja tähän on sitten vaihdettavissa myös näitä erivärisiä huopapaloja. Eli sillä voi sitten vähän myös saada niin vaihtelevuutta siihen tuohon ulkonäköön, mutta myös siihen, että mitä tuoksua siellä on. Ja tässä korussa tämä pituus on tänne vähän pidemmälle. Eli istuu tosi kivasti tälleen paidan päälle. Ja näitäkin oli erilaisia myöskin näitä diffuuserikoruja. Siellä muistan ainakin tuli semmoiset enkelin siivet, jotka oli kans tosi kauniit. Ja sitten oli jollain muulla kuvalla. Vielä tää oli siis Fatiman käsi. Oikein kaunis koru sekin. Ja ihan lopuksi vielä suklaata. Ja tietenkin myös tämäkin valikoin sieltä sen takia, kun on tommonen tosi kaunis vaaleanpunainen kuori. Tää on vegaaninen suklaa, luomusuklaa. Ja tää oli mulla eväänä siellä kuvauksissa siellä kolilla. Niin, mutta jäi vielä tätä jäljellekin, niin, ja yhtenä evänä söin kyllä vähän muutakin, mutta niin tää oli semmosena herkkupalana siellä. Voin koittaa kuvailla makua. En viitti puhua ihan suu täynnä, mutta siis ihana vaniljainen maku. Ihan tosi maukas ja mulla ainakin itsellä vanilja on semmonen lemppari monessakin maussa, niin tässä se tulee kyllä tosi hyvin esille. Elikkä tämän näköinen ihana herkkusuklaa. Mutta tässä oli oikeastaan kaikki. Toivottavasti tuli semmoisia ideoita, mistä ehkä voitte poimia jouluksi jollekin läheiselle kivan paketin. Esimerkiksi noista tohveleista ja hanskoista. Mä luulen, että aika moni niistä voisi ilahtua. Mutta nähdään sitten taas ensi videon parissa. Ja jos tykkäsit tästä, niin saa painaa peukkuun ja laittaa vaikka jakoon myös muillekin. Niin nähdään taas ihanaa talven odotusta tai joulun odotusta. Moikka!